Foreign Service Institute, Conversational Finnish, Unit 2, Tape 2. Sequences 7 to 10 for comprehension. Missä puhelin on? Voinko soittaa täältä? Totta kai. Puhelin on toimistossa. Menkää tuohon suuntaan ja kääntykää oikealle. Entä missä miesten huone on? Se on tuolla suoraan edessäpäin vasemmalla. Minulla on asiaa postiin. Missä posti on? Se on tuolla kadun toisella puolella. Onko se lähellä? Ei se kovin kaukana ole. Tarvitsetteko mitään postista? Kiitos, en tällä kertaa. Käyn siellä itse yhdeltä. Dialogue for repetition. Sequence 7, 7. jakso. Missä puhelin on? Voinko soittaa täältä? Totta kai. Puhelin on toimistossa. Menkää tuohon suuntaan ja kääntykää oikealle. Sequence 8, 8. jakso. Entä missä miesten huone on? Se on tuolla suoraan edessäpäin vasemmalla. Sequence 9, 9. jakso. Minulla on asiaa postiin. Missä posti on? Se on tuolla kadun toisella puolella. Onko se lähellä? Ei se kovin kaukana ole. Sequence 10, 10. jakso. Tarvitsetteko mitään postista? Kiitos, en tällä kertaa. Käyn siellä itse yhdeltä. Colloquial dialogue for comprehension. Missä puhelin on? Voinko mä soittaa täältä? Joo, totta kai. Puhelin on toimistossa. Menkää tohon suuntaan ja kääntykää oikealle. Entä missä miesten huone on? Se on tuolla suoraan edessäpäin vasemmalla. Mulla on asiaa postiin. Missä posti on? Se on tuolla kadun toisella puolella. Onko se lähellä? Ei se kovin kaukana ole. Tarvitsetteko te mitään postista? Kiitos, ei tällä kertaa. Mä käyn siellä itse yhdeltä. Variations for repetition. Missä yleisöpuhelin on? Missä puhelinkoppi on? Missä puhelinkioski on? Se on käytävässä. Se on ala-aulassa. Se on tässä kerroksessa. Saanko käyttää puhelinta? Voiko täältä soittaa? Missä naisten huone on? Missä miesten huone on? Missä vessa on? Missä WC on? Missä kylpyhuone on? Anteeksi, voitteko sanoa, missä lähin pankki on? Anteeksi, voisitteko neuvoa tien pankkiin? Anteeksi, missä posti on? Anteeksi, missä täällä on hyvä ravintola? Anteeksi, onko täällä lähellä hyvää ravintolaa? Anteeksi, onko täällä lähellä pankkia? Sequences 11 to 13 for comprehension. Kuinka pitkä kurssi teillä on?
Se kestää 44 viikkoa. Kauanko olette ollut koulussa? Olen opiskellut täällä vasta kuukauden. Entä mitä pidätte koulusta? Minusta se on mukava. Niin minustakin. No mihin aikaan tulette kotiin illalla? Joskus 6:00 ja joskus aikaisemmin. Minusta se tuntuu pitkältä työpäivältä. No, sitä se kyllä on. Dialogue for repetition. Sequence 11, 11. jakso. Kuinka pitkä kurssi teillä on? Se kestää 44 viikkoa. Kauanko olette ollut koulussa? Olen opiskellut täällä vasta 6 kuukauden. Sequence 12, 12. jakso. Entä mitä pidätte koulusta? Minusta se on mukava. Niin minustakin. Sequence 13, 13. jakso. No mihin aikaan tulette kotiin illalla? Joskus 6:00 ja joskus aikaisemmin. Minusta se tuntuu pitkältä työpäivältä. No, sitä se kyllä on. Colloquial dialogue for comprehension. Miten pitkä kurssi teillä on? Se kestää 44 viikkoa. Kauanko te olette ollut koulussa? Mä oon opiskellut täällä vasta 6 kuukauden. Entä mitä te tykkäätte koulusta? Musta se on mukava. Niin mustakin. No mihin aikaan te tuutte kotiin illalla? Joskus 6:00 ja joskus aikaisemmin. Musta se tuntuu pitkältä työpäivältä. Joo, sitä se kyllä on. Variations for repetition. Lukujärjestys. Schedule of classes. Number 1. Opettajat tulevat 8:45. Number 2. Mihin aikaan koulu alkaa? Koulu alkaa tasan 9:00. Number 3. Kahvitauko on 11:20. Number 4. 10 minuutin väliaika on 10:12:00. Number 5. Pisimmät tunnit ovat 9:10 ja 2:03. Number 6. Ruokatunti on 1:00–2:00. Number 7. Mihin aikaan koulu loppuu? Koulu loppuu tasan 4:00. Number 8. Opettajat lähtevät 5:30. Hearing it 3. Dialogue A. Opettajat tulevat 8:45. Mihin aikaan koulu alkaa? Koulu alkaa tasan 9:00. Kahvitauko on 11:20. 10 minuutin väliaika on 10:12:30. Pisimmät tunnit ovat 9:10 ja 2:03. Ruokatunti on 1:00–2:00. Mihin aikaan koulu loppuu? Koulu loppuu tasan 4:00. Opettajat lähtevät 5:30. Kuunnelkaa tarkasti ja toistakaa yhdessä. Anteeksi, en kuullut. Puhukaa hitaammin. Mitä opettaja sanoi? En ymmärrä. Toistakaa yksi kerrallaan. Vastaa minulle. En tiedä, mitä opettaja haluaa. Kysy häneltä. En osaa kysyä suomeksi. Kysy englanniksi. Toistakaa vielä kerran. En tajua mitään. Apua.
Ole hiljaa. Kysy nyt vaikka hepreaksi. Kuten haluatte. No hyvä on. Avatkaa kirjanne sivulta 5 ja kuunnelkaa nauhalta luku 2. Lukekaa kotona luku 3. Dialogue B. Scrambled sentences. Mihin aikaan koulu alkaa? Koulu alkaa tasan 9. Opettajat tulevat 9:45. Ruokatunti on 1-2. Pisimmät tunnit ovat 9:10 ja 2-3. 10 minuutin väliaika on 10:00, 12:00 ja 3:00. Kahvitauko on 11:20 yli 11:00. Mihin aikaan koulu loppuu? Koulu loppuu tasan 4:00. Kuunnelkaa tarkasti ja toistakaa yhdessä. Mitä opettaja sanoi? En ymmärrä. Kysy häneltä. En osaa kysyä suomeksi. Toistakaa yksi kerrallaan. En tajua mitään. Apua. Ole hiljaa. Kysy nyt vaikka hepreaksi. Kuten haluatte. No hyvä on. Avatkaa kirjanne sivulta 5 ja kuunnelkaa nauhalta luku 2. Lukekaa kotona luku 3. Dialogue C. Scrambled sentences. Kuunnelkaa tarkasti ja toistakaa yhdessä. Mitä opettaja sanoi? En ymmärrä. Kysy häneltä. En osaa kysyä suomeksi. Kysy englanniksi. Toistakaa yksi kerrallaan. Anteeksi, en kuullut. Puhukaa hitaammin. Toistakaa vielä kerran. Vastaa minulle. En tiedä, mitä opettaja haluaa. Ole hiljaa. Kysy nyt vaikka hepreaksi. En tajua mitään. Apua. Mihin aikaan koulu alkaa? Koulu alkaa tasan 9:00. Mihin aikaan koulu loppuu? Koulu loppuu tasan 4:00. Opettajat lähtevät 5:30. Kahvitauko on 11:20 yli 11:00. Ruokatunti on 1-2. Pisimmät tunnit ovat 9:10 ja 2-3. 10 minuutin väliaika on 10:00, 12:00 ja 3:00. Opettajat tulevat 9:45. Kuten haluatte. No hyvä on. Avatkaa kirjanne sivulta 5 ja kuunnelkaa nauhalta luku 2. Lukekaa kotona luku 3.
Dialogue D. Number 1. Mihin aikaan koulu loppuu? Number 2. Se loppuu tasan 4:00. Number 3. En ymmärrä mitään. Apua. Number 4. Opettajat tulevat tasan 9:00. Number 5. Vastaa minulle. Number 6. Kysy opettajalta. Number 7. Mitä opettaja sanoi? Number 8. En tiedä, mitä opettaja haluaa. Number 9. Kuunnelkaa nauhalta luku 3. Number 10. Lukekaa kotona luku 2. Sequence 14. 14. jakso. Dialogue for comprehension. Kuunnelkaa tarkasti ja toistakaa yhdessä. Anteeksi, en kuullut. Puhukaa hitaammin. Mitä opettaja sanoi? En ymmärrä. Toistakaa yksi kerrallaan. Vastaa minulle. En tiedä, mitä opettaja haluaa. Kysy häneltä. En osaa kysyä suomeksi. Kysy englanniksi. Toistakaa vielä kerran. En tajua mitään. Apua. Ole hiljaa. Kysy nyt vaikka hepreaksi. Kuten haluatte. No hyvä on. Avatkaa kirjanne sivulta 5 ja kuunnelkaa nauhalta luku 2. Lukekaa kotona luku 3. Dialogue for repetition. Sequence 14. 14. jakso. Kuunnelkaa tarkasti ja toistakaa yhdessä. Anteeksi, en kuullut. Puhukaa hitaammin. Mitä opettaja sanoi? En ymmärrä. Toistakaa yksi kerrallaan. Vastaa minulle. En tiedä, mitä opettaja haluaa. Kysy häneltä. En osaa kysyä suomeksi. Kysy englanniksi. Toistakaa vielä kerran. En tajua mitään. Apua. Ole hiljaa. Kysy nyt vaikka hepreaksi. Kuten haluatte. No hyvä on. Avatkaa kirjanne sivulta 5 ja kuunnelkaa nauhalta luku 2. Lukekaa kotona luku 3. Colloquial dialogue for comprehension. Kuunnelkaa tarkasti ja toistakaa yhdessä. Anteeksi, mä en kuullu. Puhukaa hitaammin. Mitä ope sanoo? Mä en ymmärrä. Toistakaa yksi kerrallaan. Vastaa mulle. Mä en tiedä, mitä ope haluaa. Kysy siltä. Mä en osaa kysyä suomeksi. Kysy englanniksi. Toistakaa vielä kerran. Mä en tajuu mitään. Apua. Oh hiljaa. Kysy nyt vaikka hepreaksi. Kuten haluatte. No hyvä on. Aukaskaa kirjat sivulta 5 ja kuunnelkaa nauhalta luku 2. Lukekaa kotona luku 3. This is variations for repetition. Keneltä kysyn? Kysykää opettajalta. Kysykää oppilaalta. Kysykää häneltä. Kysykää Pekalta. Kenelle vastaan? Vastatkaa opettajalle. Vastatkaa oppilaalle.
Vastatkaa hänelle. Ottakaa lehti tuolilta ja pankaa se pöydälle. Useful words for repetition. Sivu. Sana. Luku. Kappale. Lause. Kirjain. Kirjaimet. Tavu. Vokaali. Konsonantti. Avotavu. Umpitavu. Vahva aste. Heikko aste. Astevaihtelu. Alhaalla. Keskellä. Ylhäällä. Nauha. Harjoitus. Asking for directions for repetition. Anteeksi, voitteko sanoa, missä lähin pankki on? Se on tuolla edessäpäin oikealla. Anteeksi, voisitteko neuvoa tien postiin? Menkää tuohon suuntaan ja kääntykää oikealle. Missä täällä on hyvä ravintola? Kadun toisella puolella on hyvä ravintola. Variations for repetition. A. Mikä lehti tämä on? Se on aamulehti. Se on viikkolehti. Se on kuvalehti. Se on päivälehti. Se on iltalehti. B. Minkä päivän lehti tuo on? Se on sunnuntailehti. Se on tämän päivän lehti. Se on tämän päivän lehti. Se on eilinen lehti. C. Mikä on hyvä amerikkalainen sanomalehti? Washington Post on hyvä amerikkalainen sanomalehti. D. Onko tämä aikakauslehti? Onko tämä naisten lehti? Onko tämä lasten lehti? Onko tämä ammattilehti? Ei, se on sanomalehti. I. Minusta se on mukava lehti. Niin minustakin. Ei minusta. Comprehension exercises. Exercise 1. 1. Juliste. 2. Ikkuna. 3. Kaappi. 4. Lasi. 5. Suomen lippu. 6. Tuoli. 7. Kirjahylly. 8. Lattia. 9. Liitu. 10. Kalenteri. 11. Kynä. 12. Suomen kartta.
13. Kello. 14. Seinä. 15. Kukka. 16. Kuppi. 17. Lehti. 18. Katto. 19. Matto. 20. Ovi. Exercise 2. 1. Lippu on seinällä. 2. Kukka on pöydällä. 3. Tuoli on matolla. 4. Kalenteri on taululla. 5. Juliste on seinällä. 6. Lamppu on katossa. 7. Kirja on ikkunalla. 8. Kynä on lattialla. 9. Kuppi on pöydällä. 10. Kello on taululla. 11. Kartta on seinällä. 12. Kirja on kaapissa. 13. Kartta on hyllyssä. 14. Kaappi on lattialla. 15. Taulu on seinällä. 16. Opettaja on luokassa. 17. Lehti on lattialla. 18. Ovi on seinässä. 19. Ikkuna on katossa. 20. Kirja on tuolilla. Exercise 3. 1. Missä kartta on? Two. Mikä lippu tämä on? 3. Mikä kirja tämä on? 4. Missä kirja on? 5. Mikä luokka tämä on? 6. Missä lippu on? 7. Mikä kartta tuo on? 8. Mikä lehti tämä on? 9. Missä taulu on? 10. Mikä kuva tuo on? 11. Mikä kirja tuo on? 12. Missä kukka on? 13. Missä kalenteri on? 14. Missä tuoli on? 15. Mikä kynä tämä on? 4. A. Opettajat tulevat 4:45. B. Kahvitauko on 9:30. C.
Pisin tunti on 8:00–9:00. D. Ruokatunti on 12:00–13:00. Exercise 5. A. Onko ravintola torni oikealla? B. Ei, se on vasemmalla. C. Menkää tuohon suuntaan ja kääntykää vasemmalle. D. Onko hotelli Presidentti tuolla edessäpäin? I. On. Se on kadun toisella puolella. F. Menkää tuohon suuntaan ja kääntykää oikealle. Exercise 6. Lasse asuu Puistokadulla Washingtonissa. Hän lähtee kouluun 8:30 aamulla ja tulee sinne 9:50. Koulussa hän odottaa hissiä 15 minuuttia. Tunti alkaa 9:00. Kaikki oppilaat ovat jo luokassa. Lassen kello on jäljessä. Hän tulee luokkaan 8 minuuttia myöhässä. Exercise 7. Anteeksi, olen uusi tässä kaupungissa. Voitteko sanoa minulle, missä posti on? Luuletteko, että se on auki nyt? En. Valitettavasti tänään on juhlapäivä. Voitteko sanoa, missä hotelli on? Voin. Menkää tätä katua pitkin kulmaan. Sitten kääntykää oikealle ja menkää puiston läpi. Hotelli on puiston takana. Exercise 8. Mitä lehtiä teille tulee? Meille tulee paljon lehtiä. Nyt 17 eri lehteä. Mikä päivälehti teille tulee? Mikä on hyvä suomalainen aamulehti? Me tilaamme aina Helsingin Sanomia. Meistä se on hyvä lehti. Nyt meille tulee myös aamulehti, koska olemme Tampereelta. Se on Tampereen lehti. Entä kuvalehti? Mitä kuvalehtiä te suosittelette? Suomen Kuvalehti on paras viikkolehti. Ja Kotiliesi on hyvä naistenlehti, samoin me naiset. Meille tulee myös lastenlehtiä ja ammattilehtiä. Exercise 9. 1. 12:30–10:00. 2. 2:19–4:40. 3. 18:04–50. 4. 9:01. 5. 16:15–30. 6. 21:25–10:00. 7. 9:19–20:00. 8. 17:28–05:00. Exercise 10. Meillä on uusi lukujärjestys. Älkää nyt! Milloin se alkaa? Milloin se tulee voimaan? Se alkaa ensi maanantaina. No mikä siinä on uutta? Koulu alkaa jo 8:00 ja loppuu 3:00. Sepä ikävää. Entä ruokatunti? Milloin se on? Se on jo 12:00. Minusta vanha lukujärjestys on parempi. Miksi meillä on uusi? Koska opettajat tulevat kouluun jo 7:30. Exercise 11. Teillä on kaunis luokkahuone ja komea näköala. Me pidämme tästä luokasta, ja ikkunasta näkee Washingtonin ja Potomac-joen. Nyt on vielä syksy ja värit ovat kauniita. Mikä tuo talo on, jossa on Amerikan lippu? Se on postitoimisto, ja sen vieressä on metroasema. Entä missä lähin pankki on? Näkyykö se täältä? Näkyy. Se on tuolla vasemmalla. Muut talot ovatkin virastotaloja, joissa on paljon toimistoja. Reading exercise. Hei Maija. Mikä sinua oikein vaivaa?
Ei mikään. Miksi olet vihainen minulle? En minä ole vihainen. Olethan. Mitä nyt on tapahtunut? Sano nyt. No olisit itsekin vihainen, jos olisit odottanut tunnin kamalassa sateessa. Etkö tiedä, mitä kello on? Totta kai. 2:30. Onko minun kelloni jäljessä? Kai se oikeassa on, mutta 1:30 meidän piti tavata. This is the end of Unit 2, Conversational Finish.